Mä alkuun mietin, että mä en kerro teille täällä tuosta playdaamisesta, mutta no, ihan yhtä laillahan te löydätte sen Googlesta, niin kerrotaan nyt. Eli playdaaminen on se, miten showpainissa tehdään se veri. Eli showpainissa kaikki veri on oikeeta, ainakin 99% siitä, ja se tehdään playdaamalla, eli sulla on pieni terä, yleensä partaterä, joka laitetaan piiloon jonnekin, esimerkiksi ranteeseen, tai sitten se on tuomarilla. Sitten kun on aika playdata, sä otat iskun päähän, sä otat sen terän, piilot itseä ottaa, ja verta tulee esterit perseestä. Playdataanko suomalaisissa matseissa? Kyllä, olen itsekin playdannut. Pelottavaa hommaa, ei ole hauskaa. Kyllä kai siihen tottuisi, jos se tekisi enemmän, mutta ei mielellään. Siitä jää myös sitten arvet ottaa, että huomaan, kun katsoo noita vanhempia painijoita, niin niillähän on otsa sitten niin arpeutunutta, että niiden ei tarvitse katsoa seinää tarpeeksi lujaa, niin se alkaa vuotaa uudestaan se ottaa.